Hei, kello on 11 ja aika aloittaa. Toivottavasti toi PowerPoint näkyy teidänkin tietokoneissa. Siinä pitäisi lukea 3D-maatutkamittausten hyödyistä. Lähettäkää viesti chatissa, jos sitä ei näy, niin mä yritän jakaa mun tietokoneen taas kerrallaan. Mutta muuten, jos teillä on sama kuva kuin minulla 3D-maatutkamittausten hyödyistä, niin minä aloitan. Joo, hei ja tervetuloa tämän päivän webinaariin. Tänään minä aion käsitellä 3D-maatutkamittauksia ja verrata niitä 2D-mittauksiin. Ja minun nimeni on Jaana Gustafsson ja teen töitä Guideline Geolla maatutkasovelluksien kanssa. Mutta ensin tosi nopea kertaus, mitä maatutka oikeastaan on. Tutkalaite, maatutkalaite lähettää sähkömagneettisia aaltoja maahan ja nämä aallot heijastuu eri rajapintoihin tai esineisiin, mitä nyt löytyy maasta. Ja tällä heijauksella on myös suuruus. Se voi olla iso tai pieni. Ja tämä suuruus piirretään niin sanottuun traceen, eli meidän mittauspiste. Ja monta tracea, eli näitä mittauspisteitä vierekkäin, tekee meidän profiilikuvan, myös sanottu radargrammi. Ja tätä laitetta sitten liikutetaan maan päällä, että saadaan näitä heijastuksia tiheästi vierekkäin. Se oli tosi nopea kertaus, mitä maatutka on. Ja mikä on sitten 3D-tutka, jos verrataan sitä tavalliseen 2D-tutkaan? No, tavallisin tutka on 2D-laite ja siinä on yksi lähettäjäantenna ja yksi vastaanottoantenna. Ja tämmöinen 2D-laite tekee siis yhden mittauslinjan. Ja 3D-laitteessa taas on monta lähettäjää vastaanottoantennaa. Ja näitä mittauslinjoja voi sitten tehdä monta samalla kertaa. Ja nämä mittauslinjat mitataan erittäin tiheästi. Meidän 3D-laitteissa on vain 6,5 sentin välein joka mittauslinjan välissä, niin että ne on tosi tiheästi mitattu. Eli näin. Vasemmalla meillä on tämä tavallinen 2D-tulos, yksi radargrammi, missä on syvyys ja pituus. Ja sitten oikealla on tämä 3D-tulos. Monta mittauslinjaa samalla kertaa. Tyypillisesti näitä mittauslinjoja, riippuen kuinka iso tämä 3D-laite on, niitä voi olla 10 linjaa ja sitten ylöspäin. Ja sitä voi myöskin katsoa tällä tavalla, että jos 1D-laite tekee pisteet yhden linjan mukaan, niin 3D-laitteella saadaan paljon enemmän mittauspisteitä tihein väliin. Ja tämä sitten antaa tämän hyvän tiedoston tehdä kolmiulotteisen kuvan. Että me mennään tästä 2D-radargram-kuvasta kolmiulotteiseen kuvaan. Ja just se, että nämä on sama mitta niin kuin profiilien välissä ja profiilin sisässä antaa tämän hyvän mahdollisuuden interpoloida tämän kolmiulotteisen kuvan. Eli näin. 2D taas vasemmalla, se antaa meille maan pinnan, syvyyden ja pituuden. Se olisi ihan kuin olisi tehnyt puukkoleikkauksen kakkuun yhden profiilin. Ja 3D-laite sitten antaa pinta-alan eri syvyyksillä. Voidaan mennä niin kuin maapinnasta alas, niin, ja alaspäin. Ja sillä on sitten tällä pinta-alalla leveys ja pituus riippuen kuinka iso meidän tutkimusalue on. Eli joko katsotaan maata 2D:llä tai sitten 3D-tavalla. Ja tämä radargrammihan on maatutkamittauksen
Anteeksi, nyt tämä menee ihan itsestään eteenpäin. Näin. Radargrammihan on tämä maatutkamittauksen tulos. Eli amplituudi eri heijauksista ilmaistu valkomusta sävyllä. Mutta mitä oikeastaan voisit nähdä radargrammissa? No, rajapinnat näkyy, ja nehän on ihan kuin rajapinnat, eli viivoja. Ja voit myös nähdä esineitä, esimerkiksi putkia ja johtoja. Ja ne näkyy kuin hyperbelit, eli no, ylös alas uut. Jos mä otan tämän laserpointerin, niin tämmöisiä ylöspäin, ylös alaspäin uita, ja sitten rajapinnathan on ihan kuin rajapinnat. Mutta voi myös katsoa tuota rakennetta. Vasemmalla toi rakenne, anteeksi, vasemmalla toi rakenne on vähän karkeampi. Siinä on enemmän mustaa ja valkoista. Voi, anteeksi, tämä menee ihan pieleen. Ja sitten tällä, ja, nämä, ja se johtuu, katsotaan sitä nyt näin. Joo, tällä osassa on ihan eri rakenne kuin tällä pienellä kulmalla. Vasemmanpuolinen osa, siinä on enemmän kiviä ja lohkareita, ja kaikki nämä kivet ja lohkareet tekee oikeastaan hyperpeleitä, että niistä saa tämän tyyppisen rakenteen. Ja sitten jos katsotaan tätä oikeapuolista kuvaa, niin se on enemmän niin kuin samaa harmaa sävyä, ja siellä ei ole sit kiviä eikä lohkareita, että se voi olla niin kuin enemmän homogeeni hiekkamaa. Että voi myös katsoa tätä rakennetta. Ja oikeasti 3D-mittauksella on ihan sama mahdollisuus saada rajapinnat, esineet ja rakenteet. 3D-mittauksesta, niin tässäkin näkyy, no tietysti esineet näkyy tosi hienosti tässä pinta-alassa, mutta myös rakenne. Tämä yläpuoli, se on myös taas enemmän valkoinen ja musta. Täällä on paljon enemmän lohkareita ja kiviä verrattuna tähän alaosaan, mikä on enemmän sama sävy, eli täällä on enemmän homogeeni maa. Ja sitten jos haluaa 3D-mittauksessa katsoa rajapintoja, niin voi aukaista tavallisen 2D-radargrammin ja saada rajapinnat ihan samalla tavalla kuin normaalista 2D-mittauksesta. Että nämä kolme asiaa on ne tärkeät, mitä oikeasti etsitään tutkan mittauksesta. Ja sitten jos käytetään 2D-mittauslaitetta tai 3D-mittauslaitetta just esineille, eli no, tynnyri tai putki tai joku piste esine maassa, niin 2D-laitteella pitää tehdä aika tiheät profiilit, 25 senttiä viiva metri. Arkeologit tekee useimmiten 50 senttiä tai 25 senttiä. Ja ne pitää tehdä yhteen tai kahteen suuntaan. Jos tietää esimerkiksi putken suunnan suhtkot, tietää, että kyllä se jossain täällä on, niin sitten riittää tehdä nämä mittauslinjat yhteen suuntaan. Mutta jos ei tiedä mitään tai haluaa etsiä noita pisteesineitä, no esimerkiksi tynnyri, niin mittauslinjat pitää tehdä kahteen suuntaan. Eli se kestää aika paljon aikaa. 3D-laitteella voi oikeasti vaan maalata koko tutkimusalueen. Ja se riittää tehdä tämän maalauksen yhteen suuntaan. Kun ne linjat on niin lähekkäin, niin ei tarvitse tehdä mittauksia kahteen eri suuntaan. Eli yksi suunta riittää ihan hyvin. Että just kun ei tiedä näistä kohteista mitään, minkä suuntaisia ne on, niin voi olla paljon helpompi tehdä tämä mittaus just 3D-laitteella. Mutta miten sitten näitä laitteita pitäisi valita? No se riippuu
kuinka monimutkainen tämä maa on, jos ajattelee, tai tämä rakenne, mitä etsitään, jos ajattelee, että siellä on yksi iso johto. Senhän löytää aika helposti 2D-laitteella ihan hyvin ja ihan tarpeeksi hyvin. Mutta jos rakennemaassa tai nämä putket ja johdot tai mitä me nyt etsitään on kauhean monimutkainen, että siellä on putkia, jotka menee eri suuntiin, ne kääntyy, ne menee ympäri, ne on eri syvyyksillä, niin mä sanoisin, että se on tosi vaikeaa tehdä 2D-mittauksia ja saada hyvän kuvan, että minkälaista täällä maassa oikeastaan on. Eli jos se on tämän näköistä, niin mä sanoisin, että käyttäkää 3D-laitetta. Ja sitten tietysti riippuu myös, kuinka iso alue on, kun siinähän on aika iso ero hinnassa, ostaa tai vuokrata. Eli jos on, sanotaan nyt, että tutkimusalue on 5 kertaa 5 metriä, niin mä en kyllä sinne ottaisi edes 3D-laitetta, jos ei ole tosi tärkeä. Sen tekee hyvin myös 2D-laitteella. Mutta jos alue on iso, esimerkiksi kolmasosa viiva puolet jalkapallokentästä, niin se kestää niin paljon enemmän aikaa tehdä se 2D-laitteella, että silloin kannattaa niin kuin, ajatella, jos voisi käyttää 3D-laitetta. Ja varsinkin, jos sit alue on vielä isompi, siinä menee sit liian paljon aikaa maastossa. Ja tietysti sitten, minkälainen tämä maasto on. Nämä 3D-laitteet, nehän on paljon isompia, eli ne on tehty asfaltille, ruohikolle, eikä mitenkään niin kuin metsässä kulkevaksi. Eli sekin päättää vähän, koska valita 2D-laitteen tai koska valita 3D-laitteen. Että voi ajatella tämmöistä myös, että minkälainen maatutkalaite on se paras riippuen kohteesta, tutkimusalueen suuruudesta ja sitten minkälainen maasto siellä on. Mutta voi myös verrata vähän tuloksia 2D ja 3D-maatutkan välillä. Tämä ylimmäinen, ihan sama alue mitattu, mutta kahdella eri tavalla. Tämä ylimmäinen on tehty 2D-laitteella. Se tehtiin kahteen suuntaan, 50 sentin linjavälein, kesti 6,5 tuntia ulkona. Ja tietysti tässä näkyy nämä isot putket tosi hienosti. Mutta jos sitten vertaa 3D-tutkaan, ne tehtiin yhteen suuntaan ja siellähän se profiiliväli on 6,5 senttiä, jos verrataan sitten 50 senttiä. Ja se kesti 2,5 tuntia maastotyöt. Ja tässähän näkyy siis kaikki putket ja kaikki niin kuin, kaikkiin eriin suuntiinkin, vaikka mittaukset on tehty vain yhteen suuntaan. Eli sehän on tämä profiiliväli, mikä on erittäin tärkeä tulokselle. Tiheät profiilit antaa paljon paremman tuloksen, jos haluaa katsoa dataa kolmeulotteisena kuvana. Ja voi myös sanoa, että prosessointi käy melkein yhtä nopeasti molemmilla menetelmillä, mutta myös tulkinta on nopeampi, just kun tuloskuva on paljon tarkempi verrattuna tähän. Täältä on paljon helpompi oikeasti löytää kaikki rakenteet ja kaikki johdot. Ja siinä on sellainen ero myös, että jos on paljon esineitä maassa, niin 3D-tutka antaa paremman kuvan, mutta jos on yksi alue, missä on yksi iso putki, niin sen löytää
hyvin, hyvin helposti myös 2D-tutkalle ja sehän on niin kuin kätevämpi olla mukana maastossa. Niin, ja jos oltaisiin niin kuin mitattu 1 tai 2 metrin välein nämä linjat, niin silloin meidän mittausaika olisi myös ollut 2,5 tuntia ihan kuin 3D-laitteella, mutta silloin ei varmaan oltaisi löydetty oikeastaan mitään. Silloin on niin kuin liian pitkät välit, että näistä olisi tullut hienoja putkia tälle pinta-alakuvalle. Mutta sitten jos ajattelee, että ei halua nyt vaan hakea esineitä maassa, mutta myös rajapintoja, onko 3D-tutka silloinkin hyvä vaihtoehto? Mä kyllä tykkään, että useimmiten ne on ihan liian isoja ja painavia, ja ne ei oikeasti liiku maastossa mitenkään hyvin. Ja sitten jos ajattelee, että me halutaan rajapinta, esimerkiksi kallioperä, niin se on aika turha, että meillä on 10 linjaa, mitkä melkein sanoo sen saman rajapinnan joka profiilissa. Että just rajapinnoille mä sanoisin, että 2D-laite on useimmiten paljon kätevämpi. Ja sehän tulee mukaan missä vaan. Ei oikeasti ole väliä, minkälainen metsä on, niin kyllä sinne 2D-tutkan saa mukaan. Ja sittenhän 2D-laitteilla on paljon enemmän valintoja, jos katsotaan antennan taajuusta. Eli me voidaan katsoa tarkempaan, mutta ei niin syvälle, tai sitten taajuus laskee, niin silloin voidaan myös katsoa tosi syvälle. Ja sehän on just, jos haluaa katsoa kallioperää, tärkeää, että pääsee syvälle. Maaloon 3D-laitteilla, niillä on 500 MHz taajuus, eli noin 3-4 metrin mittaussyvyys, riippuen minkälainen maasto on. Että sitä syvemmälle ei niin kuin pääse näillä 3D-maatutkilla. Että silloin 2D on paljon parempi, kun haluaa päästä syvälle ja nähdä just rajapintoja. Ja Maalolta löytyy 2 eri 3D-maatutkaa. Meillä on tämä Mira Compact, tämä pieni, ja sitten Mira HDR. Ja ero näissä on oikeasti kuinka monta kanavaa ja kuinka monta kanavaa tekee sen mittausleveyden. Mira Compact mittaa 60 sentin niin kuin suikaleen ja Mira HDR 140 senttiä, että sehän on niin kuin 2 kertaa isompi. Ja Mira Compact, sehän on tehty just, että se on helppo työnnettävä laite, sen kanssa kävelee ja se sopii pienempiin tiloihin, voi mitata sisällä tai jalkakäytävillä, mutta myös tietysti jos on isompi parkkialue, niin sehän on ihan helposti työnnettävä myös aika isoille alueille. Mutta jos vaan tekee isoja alueita, niin tämä Mira HDR, kun sehän antaa niin kuin 2 kertaa leveyden, niin ei tarvitse mennä niin monta kertaa edestakaisin. Mutta sehän sopii oikeasti, se pitää olla kulkuneuvon kanssa, kun se on liian painava, vetää tai kävellä itse. Eli se sopii enemmän teille, lentokentille ja isoille aukeille alueelle. Että nämä 2 vaihtoehtoa on. Ja jos ajattelee tämä Mira Compact, se koko laite plus kahva ja kehys painaa noin 40 kiloa, niin oikeasti sen mäkin saan sen itse autoon ja se sopii isompaan Volvoon ja se sinne taakse ihan helposti. Ja tämä Mira HDR, vaan antennilaatikko painaa yli 50 kiloa, niin se on paljon enemmän
tavaraa, mitä pitää olla mukana, että tämähän on niin kuin isoille alueille. Äm, mutta muuten ne on niin kuin aika lailla ihan, niillä on sama taajuus, ne näkee yhtä syvälle ja molemmilla on tämä 6,5 sentin linjaväli, että ne antaa tosi hyvää 3D-dataa. Ja sama antennatekniikka on molemmissa. No, onko vaikeaa tehdä sitten 3D-maatutkamittaus? Molemmat Maalon-laitteista, Mira Compact ja Mira HDR, ne käyttää erittäin helppoa ohjelmaa, Mira Controller. Sama ohjelma, mutta sitten voit valita, minkä antennan käytät. Ja Mira Controllerissa tekee mittausasetukset. Pitää ensin päättää, miten haluaa tehdä mittauksen ajan kanssa tai senteillä. Eli tehdäänkö me meidän tracy joka sekunti tai joka senttimetri. Päätetään, kuinka monesta mittauspisteestä otetaan keskiarvo. Korkeampi arvo tietysti antaa paremman datalaadun, mutta voi myös hidastaa mittauksen. Ja sitten pitää päättää tietysti, kuinka kauan me lähetetään tätä sähkömagneettista aaltoa ja kuinka kauan me sitä kuunnellaan, eli meidän mittaussyvyys. Molemmat Maalon 3D-maatutkalaitteilla, niillä voi molemmilla niin kuin päättää, miten oikeasti meidän lähettäjät puhuu meidän vastaanottoantennien kanssa. Ihan vapaasti voi päättää, että T1 puhuu R3 kanssa tai no ihan miten vaan. Teillä on tämä taulukko oikealla puolella, niin siinä on meidän noi lähettäjäantennat ja meidän vastaanottoantennat. Tämä on sen aivan normaalin tapa mitata. T1 puhuu R1 ja 2 kanssa, ja tämä antaa sen tosi tiheän linjavälin. Ja mä sanoisin, että noin 99,99% käyttäjistä ei tee tälle mitään, tälle taulukolle. Se saa olla niin kuin se on. Mira Compactin, tämä on Mira Compact-taulukko, niin se antaa 10 kanavaa, eli 10 mittauslinjaa. Ja jos tässä olisi ollut toi Mira HDR, niin se olisi antanut 22 linjaa. Ja jokaisella linjalla on tämä 6,5 sentin väli. Ja sitten kun mittausasetukset on tehty, saa päättää, jos haluaa paikantaa systeemin GNSSL tai TS-laitteella, eli GPS tai Total Station. Ja se on erittäin tärkeää olla tämä tarkka paikannus. Muuten on vaikeaa saada hyvä kolmiulotteinen tulos, kun sehän riippuu siitä, että me tiedetään just missä me ollaan ollut. Mä sanoisin, että pitää olla niin kuin sentin tarkkuudella, että tulos on, tuloksesta tulee niin hyvä kun halutaan. Ja tietystihän tämä myös riippuu, jos katsotaan, jos etsitään esimerkiksi isompia muureja tai jos halutaan nähdä tosi pieniä putkia, että tietystihän sekin no, pelaa, kuinka hyvä tämä tarkkuus pitää olla, mutta laitetta ei käytetä ilman minkäänlaista paikannusta, että se pitää olla GNSS tai Total Station. Ja sitten kun on mittausikkunassa, niin meillä on varoitus, ettei mene liian nopeasti. Jos ajaa esimerkiksi autolla, niin systeemi sanoo, että nyt pitää hidentää vauhtia, että me ehditään kirjoittaa kaikki traceit muistiin. Täällä näkyy myös toi paikannuksen laatu, jos on esimerkiksi float tai fix, ja jos haluaa olla niin kuin se parhain
Paikannus, se pitää olla fix, RTK fix. Siellä näkyy myös, kuinka hyvät paristot on systeemissä, jos on pakko vaihtaa tai jos voi mennä vaan jatkaa mittaamista. Ja tietysti sieltä näkyy tämä karttakuva, missä meidän antenna on maailmassa, ja sitten voi myös nähdä kaikki eri kanavat. Ja tässähän on 10 kanavaa oikealla puolella, eli tämä on meidän Mira Compact, se pienempi systeemi. Ja sitten kun mittaus on aloitettu, niin kartalta näkyy tämä leveys, tämä 3D-linjan leveys. Ja tämän kartan avulla sitten oikeasti maalataan koko tutkimusalue, että nähdään tämä leveys ja sitten kun seuraava linja aloitetaan, niin yritetään kävellä niin läheltä tai vähän päällekkäin näitä leveitä linjoja, että koko tutkimusalue on sitten maalattu. Ja sitten kun linja on niin kuin valmis ja haluaa aloittaa uuden linjan, tämä Mira Controller-ohjelma tekee heti kerralla tämän karkean pinta-alan. Ja se tehdään raakadatasta, mutta myös tässä niin kuin näkyy, myös raakadatasta useimmiten näkyy isommat rakenteet. Tässä on hieno johto ja täällä on tässä osassa ja myös täällä alhaalla on se kaivauksen jälki, että se on se niin kuin se oja. Ja tässä ei nyt näy sitä johtoa, kun se on vähän syvemmälle, mutta sitten voi niin kuin mennä ylös ja alas myös raakadatasta ja katsoa, että onko täällä jotain kiinnostavaa ihan jo maastossa. Ja tämähän on tosi hyvä tapa kontrolloida, että täällä on tarpeeksi hyvät maaolosuhteet, että tutka antaa sen tyyppistä dataa, mitä haluaa. Ja ihan kuin kaikissa meidän laitteissa, niin ei tarvitse niin kuin painaa säästä tai save. Kaikki data säilytetään ihan automaattisesti, että kun linja on lopetettu, se on myös säästetty tietokoneen. Ja tämä Mira Controller, se on tämmöisessä Field-läppärissä, joka kestää lunta ja vettä ihan hyvin, että voi tehdä mittauksia myös huonolla säällä. Ja jos katsotaan vähän esimerkkejä, minkälaista jälkeä nämä laitteet jättää. Miksi tämä ei halua? Tässä olisi ollut hieno animaatio, mutta nyt mä en tiedä, minkä takia se ei halua mennä käyntiin. Ihmeellistä. No, katsotaan näitä oikeanpuolisia kuvia. Tämä on arkeologiaa, roomalainen Carnuntumin kaupunki Itävalloissa. Tämähän on vaan malli niistä taloista, mitä ne on tähän mennessä löytänyt ja miten ne luulee, että tämä kaupunki, minkälainen se on. Tämä on mitattu Guideline Geon 3D-maatutkalla ja tosi tarkasti, jos esimerkiksi katsotaan tätä oikeanpuolista kuvaa täällä ylhäällä, niin kaikki muurit näistä vanhoista taloista, nämähän on yli 2000 vuotta vanhoja, näkyy tosi selvästi. Ja tässä on 3 eri huonetta vierekkäin ja yksi näistä huoneistahan on ihan tumma. Jos katsotaan just tätä tummaa huonetta, niin mä en tiedä, jos se näkyy teidän tietokoneissa, mutta se on niin kuin, ihan kuin siinä olisi, että se olisi ihan ruudullinen, että tämä lattia on ihan erilainen. Ja kun ne teki sen arkeologisen kaivannuksen, niin tämä ruutu kuvio, se tulee siitä, että siinä on näitä tiilikivejä
eri pinoissa. Ja tiilikivien väleissä on ilmaa. Eli ne teki nuotion, se savu meni tänne tiilikivien väliin ja siinä oli ensimmäinen lattian lämmitys. Että eri tarkasti just näkee tämmöiset pienetkin detaljit näissä pinta-alakuvissa, kun on tehnyt 3D-mittauksen. Tässähän se on. Nyt mennään niin kuin maan päältä ja sitten syvemmälle ja syvemmälle. Ja se hyppii vähän, mutta tämä hieno talo sitten kasvaa esille. Ja siinähän näkee, millä syvyyksellä tämä on. Että noin 2,5 metrin. Se alkaa näkyä varmaan jossain 1,5 metrin, tai metrin syvyydelle ja sitten se jatkuu alaspäin. Ja tämähän on tosi hyvä tapa. No tietysti kartoittaa tämmöinen kauhean iso alue, kun Karnuntum on, mutta myös saada tietoja, että okei, tässä meillä on iso heinikko, missä meidän pitäisi alkaa edes kaivaa, jos onko täällä edes minkäänlaista arkeologiaa. Niin tutkahan voi auttaa antaa sen kuvan, että täältä pitää tehdä enemmän tutkimuksia. Ja myös jos ei ole rahaa kaivaa, kun sehän kestää aikaa ja on kallista, niin voi niin kuin kartoittaa koko tämän kaupungin ja sitten ottaa talo kerrallaan tai vaan jättää ne sinne, mutta tietää kumminkin, että tämän näköinen tämä kaupunki oli 2000 vuotta sitten. Sitten 3D-laitteita voi ihan hyvin käyttää niin kuin teillä, ja se on aika tavallista sekin. Tietysti teistäkin näkyy, jos siellä on putkia tai johtoja, jotka menee tietä pitkin tai poikki vastaan tietä. Mutta tässä on molemmat nämä oikeasti näyttää. Jos näette, niin tässä on iso kasa näitä hyperpeleitä tosi tiheästi vierekkäin. Tämä on vielä selkeämpi kuva. Ja näähän ei oikeasti putkia, kun ne on niin tiheästi, niin ne on raudoitusta betonirakenteessa, eli jonkinlainen isompi rumpu tai alikulkurakenne, että semmoisiakin löytää aika hienosti ja ne näkyy sitten myös tässä kolmiulotteisessa kuvassa tosi hienosti. Ja täällä tämä keltainen, se on, se on tämä putki ja sitten nämä pienet täällä, ne on näitä hyperbeleitä, mitkä näkyy tässä. Ja sitten se rautoitus näkyy vähän niin kuin tiheästi, ihan kuin pienet putket olisi tiheästi siellä. Että kun tekee tutkatulkintaa, niin katsoo tietysti tätä kolmiulotteista kuvaa, mutta myös 2D-kuvaa kerralla, että todella ymmärtää, mitä tässä systeemissä oikeasti tapahtuu. Ja teissähän on myös koloja ja reikiä, ja nekin näkyy aika kivasti just, riippuen tietysti kuinka isoja ne on, mutta niitähän voi olla tosi vaikeaa löytää, jos on vain 2D-laite. Silloin nämä mittauslinjat pitää tehdä tiheästi, mutta 3D-mittauksella niin löytää myös niin kuin pienempiä koloja ja reikiä. Tai myös, jos ajattelee, että on routatie ja sieltähän tulee näitä isompia kivejä, ne niin kuin, nousee pintaan, niin voisi niitäkin niin kuin löytää ja tietää, että okei, tämä tie on aika huonossa kunnossa, että pitäisi varmaan tehdä tälle jotain. Ja tyypillistä just näille reijille, sehän on no, no teissä, mutta myös lentokentillä. Ja
Ympäri maailmaa näähän on näitä sinkholes, ja jos ajattelee, että niitähän on ollut ainakin Ruotsi-uutisissa näistä valtavista sinkholista, mihin kuorma-autotkin vaan häviää. Ja nehän näkyy aika helposti 2D-tutkalla, jos tekee yhden linjan, mutta nehän on jossain välissä ollut tämmöisiä pieniä, että niitä halutaan löytää niin aikaisin kuin mahdollista. Että tämäkin on hyvä, hyvä löytää just 3D-tutkalla. Ja sitten meillä on näitä putkia ja johtoja, ja sehän on oikeasti 3D-tutkan isoin käyttö, mä sanoisin. Ja tässä kuvassa näkyy pinta-ala kahdelta eri syvyydeltä. Tämä on varmaan, jos mä muistan oikein, no se on 20 metriä pitkä tämä. Ja sehän on erittäin tarkka. Täällä löytyy 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pientä putkea ja sitten 2 isompaa. Ja jos mennään vähän syvemmälle, niin nähdään, että niin alapuolella tulee enemmän putkia ja sitten tämä isompi putki myös tekee jonkin takia käyrän. Ja täällä näkyy myös, että ne kääntyy ja niitä on eri suunnassa. Ja nämä mittaukset on todella tehty vain yhteen suuntaan, mutta 3D-laitteella, että erittäin tarkka. Mun mielestä nämä kuvat nyt nykyään näyttää ihan kuin olisi ottanut lentokuvan, mutta eri syvyyksiltä maan alla. Ja 3D-dataa voi käsitellä meidän Maalo Vision-ohjelmassa. Tämä on yksi talo Irlannissa. Se on noin 80 metriä pitkä. Ja tämä animaatio menee nyt ylös alas ja sieltä ensin näkyy nämä viemärin kannet, kun valkoiset pilkut, ja sitten näkyy johdot, kun valkoiset linjat, ja tänne saa nämä polygonit, just missä on viemärin kannet. Sitten voi pistää polylainia, missä nämä kaikki johdot on, ja tämä antaa tosi niin kuin kivan feelingin, että minkälaista täällä maan alla oikeasti on. Ja erittäin helppo käyttää. Että joo, nyt mennään taas niin kuin maan päältä alaspäin. Nyt tulee kaikki johdot. Ja sitten ei oikeasti tapahdu niin paljon syvemmällä. Mennään taas ylös, kaikki johdot ja putket. Ja sitten viimeksi tulee nämä kannet, metallikannet, viemärikannet. Niin, tämä Maalo Vision Desktop, no sehän on meidän prosessointi- ja kolmeulotteinen kuvavalmistaja. Ja se on oikeasti aika lailla automaattinen. Riippuen minkälaista dataa sinulla on, saat filterilistan, eli kuinka sä prosessoit tämän datan, että siitä tulee selkeä. Ja sitten se myös interpoloi tämän 3D-kuvan automaattisesti, jos haluaa. Eli pistää tiedoston ohjelmaan ja sitten tämä ohjelma tekee pari minuuttia töitä, niin tällainen kuva sitten on valmis. Se, minkä pitää aina varmistaa, vaikka tekee sen niin kuin automaattisesti, on tämän tutka-aallon nopeus, kun sehän antaa meidän syvyyden, että pitää tarkistaa esimerkiksi migraatiolla tai hyperpeli testauksella, että minkälainen nopeus meillä on, että mittaus syvyydestä tulee niin hyvä kuin mahdollista. Ja just kun tekee tämmöinen kolmeulotteisen kuvan, käytetään aina migraatiota ja myös envelope. Ne on 2 filtteriä, mutta ne antaa 2D
siis tälle tavalliselle radargrammille ihan ihmeellisen, no se näyttää ihan erilaiselta, jos nämä migraatio ja envelope on päällä, niin että kun on tehnyt tämän kolmeulotteisen kuvan, niin näitä filtreitä saa sitten ihan vapaasti sulkee, että tämä 2D-kuva on sit ihan normaalin näköinen, että sitä voi käyttää myös tulkinnassa. Ja täällä voi nähdä tässä esimerkiksi tästä projektista on 76 eri näitä leveyslinjoja, tai niin, no, SWOTs, me sanotaan englanniksi, eli tämä 3D-linja, missä oikeasti on sitten 10 tai 22 linjaa. Ja muuten täällä näkyy tämä sitemap, eli missä me ollaan ja missä eri mittauslinjat on. Ja sitten ohjelmassa ensin on filter tab, sitten on tulkinta tab, analysis, siellä voi tehdä tämän hyperpeli-testauksen, 3D, siellä voi tehdä tämän kolmeulotteisen kuvan vähän eri tavoin, ja sitten myös sitemap-funktio, jos haluaa, jos GPS esimerkiksi on ollut huono jossain linjassa, niin sitä voi säätää myös täällä ohjelmassa. Ja Malovision Desktopista voi sitten tehdä erilaista tulkintaa. Sinne saa pistemerkit, markers, viivat, no, layers, tai ei kun polylines putkille, monikulmiot, polygonit ja kerrokset tai noi layers. Ja niille voi ihan vapaasti antaa nimet ja niitä voi pistää kuinka monta vaan. Meillä on aika monta eri väriä ja aika monta eri niin kuin merkkaustyyppejä, mutta hyvä just, että niille voi antaa sitten vapaasti nimen. Ja tulkinnan voi sitten tehdä 2D-kuvassa tai 3-ulotteisessa kuvassa. Ja jos esimerkiksi on putki, joka näkyy ihan, no sanotaan, että se alkaa näkyä 30 sentin syvyydellä, ja sitten hoksaa, että okei, mutta sehän on varmaan vino, ja sitten se näkyy taas 35 sentin syvyydellä ja sitten 40 sentin syvyydellä, niin se on ihan ok aloittaa yksi toi viiva tai polyline yhdellä korkeudella, katsoa kuvaa vähän syvemmältä ja pistää merkkaus seuraavalle syvyydelle ja sitten jatkaa, että siitä tulee todella putki, mikä menee alaspäin. Ja se tehdään ihan helpoiten tuossa 3D, no 3-ulotteisessa kuvassa. Että se on tosi kätevää. Ja tästä ohjelmasta sitten saa tietysti output, pinta-alat, PNG- tai GeoTIFF-kuvina, tulkinta, nämä merkit, viivat, monikulmiot ja kerrokset, no tekstifailina, CSV-failina, DXF, AutoCAD-file, GeoJSON tai KMZ, että eri file-tyyppejä riippuen, mihin tätä dataa tai mihin tämän tulkinnan sit haluaa käyttää. Ja ohjelma tekee myös hienoja screenshots, jossa tekee tämmöisen hienon 3D-kuvan, missä nämä putket näkyy, niin voi tehdä screenshots ja ottaa nekin ulos ja voi tietysti kirjoittaa myös raportin suoraan ohjelmassa, että joo, tämä on esimerkki siitä just, että nämä putket voi kääntyä miten vaan ja kun niitä on tulkittu, ne tulee tämmöisessä AutoCAD TXF-failissa ulos ihan helposti. Ja mä luulen, että tämä oli oikeasti se viimeinen kuva, eli kiitos, että olette kuunnelleet ja jos on kysymyksiä, niin mä luulen, että teillä on mahdollisuus kirjoittaa niitä, muuten lähettäkää kaikki kysymykset support@guidelinegeo.com, niin mä vastaan niihin heti kerralla.